Tää vitusta nuo lokit tuli tuohon lentelemään. Siellä on niitä. Niin on. No niin. Näkyykö siellä kuvaa? Kuva näkyy. Mitäkö meihin se hylkykin? Otas 50 metriä taas. No ei se olisi lentänyt niin pitkälle. 30 metriä taaksepäin. Siinä. Meni jo. Tuolla. Kato tuolla. Joo. Ootko varma? No katsotaan. Se meni hoti. No otapa hetki. Mikä se on? No ota kun päästään siihen. Salaoja kaivu. Joo. No niin. Joo, lokit tuli heti. Yksi oli sitä mieltä, no mitä, minä pistän teidät maahan tasalle. Nyt on kortit tyhjät. Nyt mahtuu dataa. Dataa. Miten se lähti tosta sitä tekemään tää reittiä? En tiedä. No. Onko se niinku lentänyt ollenkaan? Tai reuna? No ehkä se. En mä tiedä mikä. Olisi tuonne laittaa vähän toisella tavalla tuo reitti. Näköjään ihan niinku suorakaiteen muotoiseksi, eikä tehdä noita mutkia siihen ollenkaan. No nyt siinä olisi sitten stoppaa siihen. Tuo nyt on varmaan ilmoitettava. Eli nyt jos katsoo karttaa, niin se on tässä kohtaa suurin piirtein. No on ilmoittaa, tuosta merkitään tuo piste. Niin. Siinä on toi lentokone. Oota, mä kerron sulle ne ihan justiinsa. Mutta milläs mä saan ne se tähän just? Oot. Nyt kun tää menee niin lujaa eteenpäin. Mitä sitä saa pysäyttyä? Siinä on yksi. Aha, no niin. Siellähän on yksi heppukin. Siellä on toinenkin tuossa No niin. reunassa. No, sitten se kanssa. Millä helvetillä mä ne siihen saan nyt sitten tänne näin merkittyä? Että mä saan ne siirrettyä tänne. Odota hetki. Ai niin, mähän saa siitä. Joo. Saat ne koordinaatit ihan justiin. Siinä on niinku 2 tyyppiä. Jos 3 piti löytää, niin ne oli tässä. Joo, se oli valkoisia pukeutumaan siinä. Missä se valkois? Se on täällä. Ai että kun se menee niin lujaa eteen. Noin. No on kaikki siinä. No niin, nyt se on. 3 meidän piti löytää. Noin. No sitä ei sitten tarvi sen enempää etsiä. Minä kysyin, että kuinka monta sieltä oletettavasti on. Pitikö ne nyt ilmoittaa saman tien jonnekin? Joo, ei nyt, ne on kaikki näköjään raatoja, ne ei ole mikään kiire. Niin, no, mutta Joo. ja sitten, että me voi täältä tietää, jos me katsotaan tätä kuvaa, että onko ne raatoja vai ei. Että jos ne johonkin ilmoittaa, niin voisi ottaa sen koordinaatit ja ilmoittaa. Kävi jossain koirakorttia.
Tää on vähän hassu, kun mä saan ne tästä kartasta ulos nämä havainnot. Eli havainnot on nyt tuossa. Eli tää oli immeinen. Ota, paska. Heinäläinen. Se ei nyt jostain syystä. No ota vaan kuva siitä. Lähetät sen QR-koodin sinne ja sanot, että ihmetelkää tätä. Lähetän kuvaa ja sitten jos ei se lähetä sitä. Mm. No se oli ensimmäinen. Joo. Tässä on. No siinä oli se ihminen. Joo, siinä oli se. Yksi. Sitten tästä tulee toinen. Tostakin sä näet kyllä noin numerotkin. Se on toinen. Niin, siis nyt tässä on taas tämä ongelma, että en mä voi ottaa mitään se sanoo. No nyt se lähti sitten. Siinä on seuraava. Yes. Ihminen 2. Joo. Sitten tuli toinen. Pitää ottaa sen aikaa, että se kerkii noita, kun tää menee varmaan jumiin, jos mä niitä koko ajan. No ei kun rapsit menemään vaan. Jos ei mene jumiin, niin se on sitten se sekapin ongelma. Anna mennä vaan. Me saatana odottaa jotain sekappia. Jos ei se toimi, niin Ja tämä on ihminen 3. se on just näin. Ja sitten meillä on vielä toi yksi. Joka on niin lähellä toi piste, että mistä mä saan ton. Hei, ota tota. Aircraft. Olisiko se? Ei. Saanko se suurennettua? Miksi se, eikä se mukaan tunnistanut sitä, mutta no se on sitten se. Olipa kummallinen, jos se tunnisti, että se on ilma-alus. Suoraan kuvasta. Oikeesti, lukiko siinä niin? Aircraft siinä lukee. Kato. Ei, kun meillä on lentokone läheisyydessä. Mitä se tarkoittaa? Okei. Onko siellä joku lentokone? No siis, ei, kun se oli se lentokone. Siis se on se lentokone. Niin, siis se mikä siellä on. Joo.
Kysypä sieltä lisää ohjeita, että palataanko me jonnekin vai onko meillä Niin pistänkö mä, että lennätys päättyy? Laita, että lennätys on päättynyt ja on kohteet on löytynyt. Vieläkö pitää jatkaa? Voi niitä olla varmaan muitakin. Tuossa oli ainakin nuo 3. Oliko se bussi? Oliko joku näppärä taiteilija? Minä. Voin tulla taiteilemaan sen. YouTubessa on opetusvideo. Ihan tainnut oikein mennä, mutta ei se oikein. Se on sillä pussissa niin hyvä on. No niin, tässä on se. Ei mitään. Nyt on vastausta ottu. Se varmaan ootella, että... Olisiko tännekin? Joo, voi tuo ohjaa.
vähän kuivatella.